Hei, pysykö asiassa? Sitten olkaa hyvä ja jatkakaa. Mitä reiska taas tuli näkyviin? Teitä syytetään myös yksin teoin tehdystä harkitusta väkisin makaamisesta, eli raiskauksesta. Kertokaapa oikeudelle, mitä tarkkaan ottaen teitte elokuun 18. kulumaa vuotta. Käpälänvaihto lennossa. Vapaat kuviot. Tää on ihmisten oikeus. Senkin Paavo. Mitä siellä on laasi? Niin mitä te teitte? Mä toistan kysymyksenne elokuun 18. kuluvaa vuotta, paitsi noita salkkovia tuo pikkuystävättäreni kanssa. Se oli tupla salkkov molemmin käpälin. No salkkov mikä...